Hi, my name is David Wallen, founder and CEO of Intrig. At Intrig, we have built an AI platform for Europe's most important organizations. For us, important organizations are those that underpin the very society that we live in. For example, the public sector and organizations that are subject to strict compliance and security requirements. Let's have a look. Intrig rakentuu assistenttien ympärille. Ne ovat yhdistelmä tekoälymallia, sisäistä tai ulkoista dataa sekä joukkoa erilaisia työkaluja, joilla assistentit saavat erikoistuneita kykyjä tai voivat olla vuorovaikutuksessa muiden IT-järjestelmien kanssa. Kun avaan alustan, minulle aukeaa chat-ikkuna sekä kaikki erikoistuneet assistenttini, jotka auttavat minua erilaisissa hallinnollisesti raskaissa tehtävissä. Tämä voi tarkoittaa esimerkiksi hakua erilaisista lähteistä tai intranetistä, materiaalin luomista päätöksenteon tai data-analyysin tueksi tai kokousmuistiinpanojen laatimista. Mullistavan teknologian, kuten tekoälyn tehokkaaseen käyttöönottoon, tarvitaan yhteistyötä. Alustamme mahdollistaa yhteistyön kahdella tavalla. Ensimmäinen tapa on sisäinen yhteistyö organisaation sisällä. Ja assistentteja, jotka toimivat hyvin kollegoidesi, tiimien tai koko organisaation kanssa. Toinen tapa on organisaatioiden välinen yhteistyö. Asiakkaat voivat jakaa assistentteja toistensa kanssa. Mahdollisuus käyttää toisten rakentamaa assistenttia tai työkulkua ilman, että dataa jaetaan, on täydellinen ratkaisu, jotta käyttäjän ei tarvitse keksiä pyörää uudelleen. Kaikki tämä on mahdollista vain muutamalla napin painalluksella. Olemme suunnitelleet alustan siten, että matka voi sujuvasti siirtyä oppimisesta tuotantoon ja luomaan todellista taloudellista arvoa. On tärkeää, että tämä matka toteutetaan turvallisesti, ja sen varmistamiseksi on otettava huomioon 3 asiaa. Turvallisuus, säädösten noudattaminen ja hallinta. Turvallisuus perustuu hallintaan, jolla dataa prosessoidaan. Olemme rakentaneet koko alustan ilman riippuvuutta amerikkalaisista toimittajista tai pilvipalveluista. Alusta toimii ruotsalaisessa pilvessä, mutta osa asiakkaista käyttää sitä omilla palvelimillaan tai jopa täysin verkosta eristettynä ilman internetyhteyttä. Nykyisessä monimutkaisessa sääntelyympäristössä, jossa on sekä GDPR että EU:n AI-asetus, pelkkä datan hallinta ei riitä. On oltava tietoinen riskitasosta kyseisessä käyttötapauksessa ja toteutettava säännösten vaatimat toimenpiteet. Alustassa ylläpitäjät voivat hallita assistenttien tapahtumalogi- ja tallennuspolitiikkoja niin, että ne vastaavat organisaation vaatimuksia ja he näkevät kaikki käyttäjien toimet täydellisen jäljitettävyyden vuoksi. Perustasolla turvallisuus on organisaation hallintaa. Käytännössä tämä tarkoittaa esimerkiksi, minkälaisia AI-malleja käytetään, kuinka paljon ja mihin käyttötapauksiin, erilaisten turvallisuusluokkien luomista, joilla eri AI-mallit ja työkalut ovat saatavilla datan herkkyyden mukaan, ja roolipohjaista pääsynhallintaa agenteille ja niiden käyttämälle datalle. In summary, Intrig is a platform for creating value with AI in a simple and safe way. If this sounds interesting, don't hesitate to get in touch. Thank you so much.